Mä oon tosi iloinen siitä, että Jyväskylän valtuutetut päätti, etteivät myy heidän vesihuoltoaan yksityisille. Vesi on kansallisaarre ja meidän ei tule päästää sitä bisneksen käsiin, joka voisi luisua myöhemmin vaikka ulkomaalaiseen omistukseen. Suomalainen metsäomistus on valtaosin perheiden käsissä. Valtio omistaa neljänneksen. Nyt kuitenkin rahastosijoittajat on hiipinyt metsäomistukseen mukaan ja se on huono asia. Ensinnäkään siitä ei tule kunnille minkäänlaisia verotuloja ja myös tämä ylisukupolvisuus, mikä on meillä ollut kantava voima, se voi kadota. Meillähän metsähoitotöitä tehdään, vaikkei niistä juuri taloudellista hyötyä saiskaa ja pidetään myöskin luontoarvoista huoli. Entäpä silloin, jos tulee kansainvälisiä toimijoita, jotka haluavat kuoria kermat päältä?